Hyvää huomenta minun puolesta myös. Ää, ainakin Helsingissä on hyvin luminen aamu tänään ja ää, siinä olisi tarvinnut ehkä vähän tarkempaa tekoälyä tänään, miten navigoida ää, tota, turvallisesti ajoissa ää, eri pisteisiin. Mutta äh, lyhyesti omasta taustastasi sen verran ennen kuin mennään äh, tämän päivän teemaan. Äh, mä oon tehnyt yhden näkyvän uran äh, televisiossa ja radiossa vuoteen 2005 asti. Ja sitten lopetin sen uran 2012 palasin vähän aikaa tekemään sitä harrastuksena äh, hyvin ja huonoihin uutisiin. Mutta äh, siinä vaiheessa mun ammatilliset tavoitteet oli jo kovin muualla. Mä oon äh, kulisseissa perustanut viisi yritystä. Olen aloittanut yrittäjänä vuonna 1998 ensimmäisellä yrityksellä. Ja nyt kaksi viimeistä yritystä on ollut tekoälystartuppeja. Ja viimeinen niistä nyt tässä viime kesänä aikana tällaiseksi Unite iksi Ja Junaite me tehdään erilaisia tekoälysovelluksia niin Yhdysvaltoihin kuin Suomeen, yli puolet meidän liikevaihdoista tulee Yhdysvalloista. Olen tässä viimeiset kymmenen vuotta tehnyt tekoälyn parissa töitä, ja koko ajan että miksi tämä mullistus ja murros ei tapahdu, koska ä, vuosia vuosia sitten, viimeistään vuonna 2015, oli jo ihan ilmiselvää, mitä tulee tapahtumaan, ja viime vuosina ei ole tapahtunut mitään yllättävää, jos on alaa seurannut, mutta kun kaikki on tullut popkulttuuriin, niin yhtäkkiä muutoksia onkin alkanut tapahtua myös tässä yleisessä tietoisuudessa. Ja tietenkin se herättää sellaisen ison kysymyksen, jota me voidaan kysyä, että mitä tämä tarkoittaa työelämän näkökulmasta ja mitä tämä tarkoittaa tulevaisuuden näkökulmasta. Ja mua kiinnostaa ihmisenä, kun ainakin osittain määritelmän mukaan sellainen olen, että miten työtä tehdään tulevaisuudessa. Mä olen, Elämäni aikana kaksi kertaa oivaltanut, että koneet tulee tekemään oman työn paremmin ja sitten miettinyt, että mitä ihminen tekee paremmin kuin kone. Ja, ää, edellinen näistä tapahtui 2010 ja sitä edellinen ihan 90-luvun alussa. Mutta nyt tässä on tapahtumassa sellainen niin kuin, aika iso harppaus, ää, joka näkyy yhdellä tavalla julkisuuteen ja, ja keskustelu on aika lailla vinoutunut, mutta me voitaisiin oikeastaan miettiä sitä ää, osaamisen kautta. Me voidaan esittää muutamia kysymyksiä, jotka ei ole kokollista kysymyksiä, joita tässä voisi esittää, mutta ne on kuvaavia sen suhteen, mitä mä aion tässä, mitä yritän tässä selittää. Kuinka moni osaa maalata taulun on yleensä kysymys, jota me kysyn yleisöiltä ja hyvin harvat osaa maalata taulua. Nekin, jotka viittaa yleensä laskee kätensä alas, kun me kysyn, sellaisen, jonka joku voisi ostaa tai ripustaa gallerian seinällä. Eli kyseessä on aika sinänsä monimutkainen teko, vaikka ehkä tuollaisen tavallisen maalin kanvakselle saa kuka tahansa levitettyä. Aika harva ihminen osaa myöskään koodata, ja hyvin harva ihminen hallitsee viinit sommelier-tasoisesti. En tiedä, tarviiko sitä hallita, mutta, mutta se on yksi kuitenkin tällainen erikoisosaamisalue. Ja koskaan en ole löytänyt ketään, kun kymmeniltä tuhannetaisilta ihmisiltä on kysynyt tietoa, joka olisi osannut piirtää talon arkkitehtuurista aina rakennussuunnitelmiin asti. Mutta sitten kun kysyy, että kuinka moni osaa kirjoittaa lauseen, jossa annetaan jokin ohje, niin aika moni käsi nousee ylöspäin. Ja juuri tästä on kysymys nyt tässä tekoälyn vaiheessa. Ja tämä on ihan oleellinen ymmärtää, että millä tavalla tämä tekoäly tulee muuttamaan tässä digitaalisessa maailmassa, missä me ollaan jo pitkän aikaa oltu, työntekemistä, arvon tuottamista, yleisestikin ottaen sitä, että minkälaisia ihmisiä työelämässä tarvitaan ja miten meidän yksittäisten ihmisten esimerkiksi juuri tällaisista täsmäkyvyistä voidaankin saada paljon enemmän käyttöön, joka on yhteiskunnallisesti tietysti äärimmäisen tärkeä asia, mutta se on myös ihmisarvon ja ihmisoikeuksien kannalta todella tärkeää. Me marginalisoidaan tällä hetkellä aivan turhaan ja mun mielestä hyvin epäreilusti ihmisiä erilaisten ominaisuuksien tai pahinta vielä stigmojen takia työelämän ulkopuolelle. Ähm, Mä itse pidän Jean-Michel Basquiatin teoksista tosi paljon ja mä testasin tässä vähän aikaa sitten, että, että, kuinka lähelle tällainen generatiivinen algoritmi, joka tuottaa taideteoksia, pystyy tekemään Basquiatin maalauksen ja se oli niin hyvä tämä maalaus, että itse asiassa kun mä näytin tätä yhdelle kaverille, joka on opiskellut jopa taidehistoriaa, ihmetteli, että mikä Baskiatin teos tämä on, koska hän ei ole sitä koskaan aiemmin nähnyt. Mutta äh, nyt tämä on se, miten aika moni käyttää näitä teknologioita. Ja, ja tämä on äh, jännää, että, että miten ihmiset ei ole yllättyneempiä tästä, että, että tällaista teknologiaa on. Äh, koska siis tuolla alla on ei magiikkaa, mutta siellä on järjetön määrä työtä, jota on tehty. Että pystytään luonnollisella kielellä kommunikoimaan koneen kanssa niin, – että tällaisista itse asiassa yllättävän hähmäisistä ohjeista pystyy tuottamaan jotain sellaista, joka on ideana mun mielessä. Ja kieltähän yritettiin ratkoa tekoälyn parissa vuosikausia. 80-luvullakin ilmoitettiin, että kieli on ratkaistu muutamassa vuodessa, mutta unohdettiin, että kieli ei itse asiassa taivukkaan sääntöihin. Ja tässä vanhassa tekoälyn ja koneistuksen maailmassa kaikki piti ihmisen kirjoittaa säännöksi. Ja nyt täällä uudessa maailmassa meillä on oppimiskoneita, jotka valtavasta datamassasta oppii supernopeasti asioita. Mutta sen lisäksi vielä me voidaan generoida, eli luoda niillä uusia asioita tai tehdä tehtäviä, joita me ei itse osata tehdä. Ja tässä teknologia tulee mukaan paitsi nostamaan ihmisten tasoja, haastamaan myöskin, mutta sen lisäksi myöskin auttamaan esimerkiksi erilaisissa puutteissa. Ja tämä, että pystytään tekemään se kielen avulla, on se ihan keskeinen tekijä. Tämä ei ole ainoa tekijä, mutta tänään on aikaa käydä tämä kielellinen tekijä läpi. Mä testasin myös yleisiä kielimalleja ää, ää, ihan siinä tarkoituksessa, että kuinka asiantuntavaa tekstiä ne pystyy tuottamaan. Ja mä tein yhden nimeltä mainitsemattoman alkoholia myyvän firman kanssa ää, Suomessa töitä. Ja huvikseni testasin, että, että pystyykö tällainen ää, kielialgoritmi, iso kielimalli tuottamaan hyvän suosituksen katsoit Pepe ruoan kanssa sopiviin viineihin. Ja kaiken lisäksi kyseinen algoritmi, paitsi että se pystyy tuottamaan tämän tuotteeseen vielä tällaisella sommelier-kielellä, ja Alkon asiantuntijat kertovat, että suositukset on myös erittäin päteviä. Ja huolimatta siitä, että mä en kysynyt viinien hintaa, niin se ilmoittaa myös, että ne on 15-30 euroa kappale nämä kyseiset viinit. Mutta nyt ollaan vielä aika sellaisessa niin kuin tylsässä ää, maailmassa ja ää, me voidaan miettiä sitä myös, että tunteeko nämä meidän kulttuuria nämä koneet ja siinäkin suhteessa koneet pystyy tuottamaan meille jonkunlaisia ratkaisuja, kun me kysyn, että miksi isäni oli selkeästi jännittynyt käydessään ostoksilla 70-luvun alkossa. Mutta nyt mennään asioissa eteenpäin. Monesti nämä kyseiset laitteet Hallusinoin. Ja hallusinointi tarkoittaa sitä, että se vähenee koko ajan, päästään ehkä kolmen prosentin luokkaa tällä hetkellä, mutta se tarkoittaa sitä, että se tuottaa uskottavaa tekstiä, joka ei itse asiassa pidä paikkaansa. Ja, äh, tämä on ollut ongelma ja tätä esimerkiksi lehdistö kirjoittaa koko ajan, että, että kone tekee tällaisia tällaisia virheitä. Ja se johtuu tällaisesta äh, lehdistön tai yleisesti ottaen ihmisten ajatusvirheestä, jossa ajatellaan, että tällaiset generatiiviset kielialgoritmit on äh, hakukoneita. Sitä ne ei suinkaan ole. Ne voi myös hakea verkosta asioita, mutta se mitä tapahtuu näiden mallien suhteen on, että minä annan ihmisenä tekstiinputin eli jonkun syötteen tälle isolle kielimallille. Ja sen jälkeen tämä valtavasta datasta rakennettu malli tuottaa ennusteen siitä, mitä tämän syötteen johdosta sen pitäisi tuottaa. Se ei ajattele mitään, se ei pyri meidän kanssa kommunikaatioon, se ei ole yleisälykäs ja tässä me mennään harhaan näiden koneiden suhteen. Kukaan ei ole lähelläkään mitään tällaista ihmisen yleisälykkyyttä, tällaista Artificial General Intelligencea. Sen suhteen voidaan rentoutua huolimatta siitä, mitä OpenAI ja muusta kirjoitetaan. Tietenkin voi yllätyksiä tulla, mutta mikään putki ei osoita siihen suuntaan, että nämä kyseiset koneet yhtäkkiä alkaisi hallita maailmaa. Ne on hyvin tarkkoja älyjä ja tämä kieli kyllä tarkoittaa sitä, että me päästään kiertämään tiettyjä asioita, mutta siitä huolimatta. Se on kone, joka tuottaa inputin kautta ennusteen ja ennuste saattaa olla laadullisesti todella korkealaatuinen, mutta me ei koskaan tiedetä, että mitä ongelmia siihen liittyy. No sitten näitä voi tuunata näitä malleja. Ja se, mitä me tehdään esimerkiksi joskus, on se, että me saatetaan ottaa vaikka Suomen laki ja sitten sen jälkeen äh, panna tällainen GPT-malli kirjoittamaan sen kauniiseen muotoon, mutta se analyysi tapahtuu taustalla aivan toisin, jolloin silloin voidaan linkittää se suoraan muun muassa lakiteksteihin. No mennäänpä vielä askeleella eteenpäin. Äh, äh, arkkitehtipiirros on aika itse asiassa vaikea tehdä, mutta jos katsotaan sitä, että miten maailma muuttuu, niin nyt mä en yritä tässä kohtaa selittää sitä, että tämä maailma olisi muuttumassa siihen suuntaan, äh, jossa kaikki arkkitehtipiirrokset tehdään koneen avulla. Näin voi tapahtua myös. Mutta oleellista on se, että meillä on valtava määrä erilaisia järjestelmiä. Ja nämä järjestelmät on olemassa jo ja ne tekee jotain. Ja nyt seuraa se vaihe, jossa me aletaan kytkeä näitä yhteen. Ajatellaan esimerkiksi niin, että me voidaan tehdä arkkitehtoninen piirros jostain rakennuksesta. Me voidaan tuottaa näitä kuvia vaikka miljoona kappaletta. Ja sen jälkeen valita niistä vaikka sitten ihmisten avulla parhaat ja sitten siirtää ne seuraavaan ohjelmistoon, joka voi olla vaikka SketchUp. SketchUpista me voidaan mennä CAD-malliin ja CAD-mallista me voidaan mennä vielä syvemmälle. Me voidaan ajatella, että me voidaan tehdä siitä esimerkiksi pimmalle ja ne on kaikki eri resoluutiolla ja me voidaan laittaa tällä vaikka Unreal Engine pyörittämään sen tällaisessa 3D-simuloidussa maailmassa. Meillä on paikkoja, missä me tarvitaan kutakin näistä ohjelmista. Mutta nyt se ongelma on se, että meidän pitää aina tulkata nämä järjestelmästä toiseen. Ja tällä hetkellä tehdään paljon töitä sen eteen, että koneet tulkkaisivat automaattisesti järjestelmästä toiseen ja niin, että nämä järjestelmät integroidaan myös. Ja nyt tämä tulee muuttamaan työelämää aivan valtavalla tavalla, koska nyt tämä prosessi ei enää ole lineaarinen, joka tarkoittaa sitä, että me mennään askel askeleelta eteenpäin, eli mennään piirroksesta, valkataan niitä ja sitten mennään erilaiset rakennusvalvonnan osat ja niin poispäin loppuun asti, kunnes sitten rakennetaan jotain. Vaan me voidaan esimerkiksi generoida algoritmien avulla erilaisia piirroksia sen jälkeen pyörittää ne suoraan sinne bimmalliin asti. Siellä voi vaikka rakennesuunnittelija käydä sanomassa arkkitehdille, että toi on kiinnostavan näköinen, mutta toi tolppa ei voi olla tuossa paikassa, koska se ei pidä tätä kattoa ylhäällä. Tai että näissä tuuliolosuhteissa, mihin tämä on suunniteltu, niin katto lähtee irti, kun tietty määrä painetta kohdistuu sen alapinnalle. Ja tämän tyyppiset asiat yhtäkkiä alkaakin viedä maailmaa niin nopeaan suuntaan, että me ihmisinä ei enää päästä näihin aikaikkuun sisään. Ja tämä on hyvin oleellista ymmärtää. Nämä koneet auttaa meitä, mutta samaan aikaan ne vie maailman niin nopeaksi ja samaan aikaan niin holistiseksi, että sä pystyt olemaan siinä mukana ainoastaan tekoälyn avulla. Ja nyt mä en tarkoita välttämättä yksittäistä ihmistä, meille on sitten muita hommia, mutta tämä tulee muuttamaan sitä, miten tuotetaan arvoa, miten jaellaan ja miten kerrytetään sitä. Ja nyt jos ajatellaan, että rakennetaan vaikka Tampereelle ää, uusi asuinalue, niin me voidaan avata se. Kokonaan vaikka tällaiseen virtuaaliseen ympäristöön alkaa generoida sinne erilaisia rakennuksia, mutta voidaan koodata kaikki rakennus tota, lupamääräykset, sen alueen suunnitteluperiaatteet. Ja samaan aikaan myös rakennusfirmat voi osallistua sinne omilla algoritmeillään ja tuottaa tarjoukset saman tien reaaliaikaisesti, jotka perustuu heidän ennusteeseen työvoiman saatavuudesta, työvoiman hinnasta materiaaleiden saatavuudesta ja niiden hinnasta tulevaisuuteen. Ja nyt muistakaa, että tämä saattaa kuulostaa sillä tavalla ää, niin kuin absurdilta tulevaisuuteen, mutta tässä ei ole mitään sellaista, mikä ei olisi teknisesti mahdollista tällä hetkellä. Nyt kysymys on siitä, että teknologiat on ollut olemassa jo pitkään, nämä teknologiat on meillä käytössä ja kysymys kuuluu, että mitä me niillä tehdään. Meillä on valtava tällainen käyttöönottovaje, mutta samaan aikaan meillä on valtava luovuusvaje myöskin, että miten me käytettäisiin näitä teknologioita niin, että paitsi, että meidän tuottavuuden taso nousisi, joka on äärimmäisen tärkeää, myös niin, että meillä olisi paljon inklusiivisempi maailma. Ja nyt mä näytän ehkä sen mielenkiintoisemman alueen tästä, joka liittyy ammattitaitoon. Ja se, että me päästään luonnollisen kielen kanssa kommunikoimaan koneiden kanssa, niin se on sinänsä hämmentävää, että miten epäluovasti sitä yleisesti ottaen tällä hetkellä käytetään. Koska se, että me pyydetään sitä kirjoittaa kolumneja tai tekemään essee koulutöihin, se on, se on itse asiassa aika, aika laiskaa. Se on se niin kuin ensimmäisen tason ja ilmeinen asia, jossa itse asiassa tuloksetkaan ei ole niin hyviä. Ja – Mä näytän tässä tällaisen järjestyksen, että miten asioita voi esimerkiksi miettiä. Ja mä en sano, että tämä on mitenkään luova. Että itse asiassa mä oon yrittänyt hillitä kaikkea luovuutta tämän esimerkin keksimisessä. Mä kirjoittanut vaan kirjoittanut vain ensimmäisen, miten voitaisiin siirtyä vähän korkeammalle tasolle näissä ajatusmalleissa. Mä esitin isolle kielimallille kysymyksen, että mikä suomalaisille pk-yritykselle on vaikeaa IT- ja verkkopalveluiden hankinnassa. Ja silloin me saadaan vastauksessa tällainen kahdeksan kohdan lista jotka on aika hyviä äh, tällaisia niin yksittäisiä anekdootteja siitä, että mikä voisi olla vaikeaa. Ja tämä nyt tarkoittaa sitä, että perustolla niin myynnin ongelmien äh, analysoija, äh, jos ei nyt menetä töitään, niin tarkoittaa ainakin sitä, että hänellä äh, ei ole äh, kovin korkeaan niin preemioon tämän tyyppisillä vastauksella enää, eli, eli arvonlisään oikeutusta. Sitten jos mennään yksi askel eteenpäin tästä, niin mä voin myös tältä koneelta kysyä, että, että miten voin IT- ja verkkopalveluiden myyjänä ratkaista kohdan kuusi. Ja kun mennään tässä eteenpäin, niin huomataan, että okei, että, että no tässä jo niinku kohtalainen niin kuin myynninvalmentajakin alkaa olla sillä tavalla helisemässä, mutta nämä on hyvin geneerisiä, ei mitenkään kovin hyviä. Mennään askel eteenpäin. Nyt mennään hiukan luovemmalle puolelle. Suunnittele peli, jonka avulla opin erinomaiseksi kaikissa edellisissä taidoissa. Ja nyt tämä on kiinnostavaa. Mä en pelisuunnittelija itse. Mulla menisi valtavasti aikaa tutustuessa tähän, mutta pelisuunnittelu on tehty niin pitkään, että siitä löytyy aineistoa, joten kone pystyy ennustamaan, eli antamaan ratkaisun tähän, miten tällaista peliä suunnitellaan. Mutta tämäkään ei ole vielä se mielenkiintoinen vaihe. Se mielenkiintoinen vaihe tulee tässä. Mä pyydän konetta kirjoittamaan tilanteet, dialogit ja React-koodin kohdasta neljä, ja kone alkaa kirjoittaa niitä, ja se kirjoittaa koodin, ja tätä koodia voi käyttää. Nyt tämä on se hämmentävä äh, kohta. Ja jos muistatte sitä alun kysymyssarjaa, niin äh, jos osaa kirjoittaa lauseen, ja äh, se lausee vielä, jos se on niin kuin kohtalaisen hyvä, jossa annetaan jokin ohje koneelle, ja nyt sen ei tarvitse enää olla koodikieltä, jossa se täsmällisesti ohjaat sen koneen jonkun asian läpi, niin osaaminen tulee ton valtavan tietoverkon kautta. Ja tämä ei tietenkään tarkoita ihan kaikkea osaamista. Ei tämä tarkoita esimerkiksi taiteellista osaamista, vaikka se oli taideteos ensin. Siis sehän vain valtavasta massasta kopioi, siis yhdisteli uudella tavalla Baskiatin estetiikan mukaisen teoksen. Ja tässä juuri on se ihmisen mahdollisuus, että se, missä ihminen on äärimmäisen hyvä, on tällainen yleinen geneerinen hahmottaminen, mutta myöskin merkitysten ymmärtäminen ja hahmottaminen. Ja jos mietitään taiteen, ehkä ainakin mulle sellaista kiinnostavinta määritelmää, niin se on merkitysten ruumiillistamista. Ja tässä suhteessa mä olen äärimmäisen äh, niin kuin, äh, positiivinen tämän muutoksen suhteen. Tässä on valtavat mahdollisuudet, että tämä tasoittaa tiettyjä ongelmia. Ajatellaan vaikka dysleksiä esimerkiksi. Se ei mikään ongelma olla työelämässä mukana, koska ei tuolle koneelle tuon promptin edes tarvitse olla kirjoitettu oikein. Se ymmärtää siitä, että mitä siinä suurin piirtein tarkoitetaan, koska se on treenattu valtavalla massalla dataa, jossa kieli ei missään tapauksessa ole ollut täydellistä. Mutta sitten jos mennään sinne työn tuottavuuden toiselle puolelle, niin me tiedetään, että tällaisella algoritmiikalla pystyy esimerkiksi IT-alalla nostamaan tuhat prosenttia tuottavuutta. Ja nyt jos joku ymmärtää niin tällä tavallaan vakiintuneen toimialojen yleensä tuotannon kehityksestä, niin sä et näe sellaisia harppauksia, missä todennetusti oikeassa asiakasprojektissa, joka ei ole pieni koko saadaan tuhannen prosentin harppaus tuottavuudessa aikaiseksi. Nyt mä en halua, niin kuin, tai ehkä mä haluankin osittain luoda, luoda myös sellaista niin kuin synkkää kuvaa sen takia tulevaisuudesta, että, että meidän pitäisi näperellä sellaisten asioiden parissa, että me tehdään jotain samalla tavalla kuin me nykyisin tehdään ja sitten vaan lisätään siihen joku niin kuin digitaalinen elementti. Se on, se on, niin on absurdi tapa ajatella koska se ei ole mitenkään tulevaisuuden kestävä tapa ajatella. Nyt pitäisi alkaa ajatella vähän toisella tavalla, alkaa miettiä sitä, että mitä sellaista, mitä me ei ole koskaan aiemmin kuviteltukaan, nämä koneet mahdollistaisi. Ja jos ajatellaan esimerkiksi tästä suoria ää, askelia eteenpäin, joka vaatii niin unikkeja niin datasettejä, se vaatii ehkä oppimisanalytiikkaa, mutta periaatteessa meillä voisi olla tilanne, jossa me voitaisiin esimerkiksi oppilaitoksiin viedä tällaisten teknologioiden avulla aivan toisenlaisella kustannustasolla kuin aiemmin, ää, esimerkiksi oppimispelit joita voitaisiin koneiden avulla kirjoittaa. Ensin siihen tarvitaan varmasti asiantuntijoita, jotka osaa niitä tiettyjä bukeja ja lukea koodeja, mutta ne on myös opetusaineistoa, ne on dataa ja jatkossa mä näen, että hyvin helposti opettaja pystyy kirjoittamaan tai kone jopa itse generoimaan opettajalle ehdotuksen, että miten tämän oppilaan personoidun oppimisanalyytiikan mukaan kannattaisi nyt tällainen peli laittaa hänelle, jonka avulla hän voi oppia. Ja nyt mä Puhun peleistä tässä yhtenä vaihtoehtona, niitä on monia muitakin. Nyt tällä hetkellä tämä skaalaaminen ei ole mahdollista, mutta, tai siis tähän asti se ei ole ollut, mutta nyt tämä alkaa tulla sellaiseen tasoon, että ei tarvitse enää vuosien projekteja, vaan voi kokeilla asioita ja tehdä niitä hyvin tehokkaasti, ja siitä jää vielä kaiken lisäksi jälki. Lauseoppiin perustuva kieli on kaiken ytimessä. Se on täydellinen aivojen ja koneen välinen käyttöliittymä. Ei tarvitse odottaa neuralinkkejä eikä muita, ja mä olen muutenkin niiden äh, suhteen äärimmäisen skeptinen. Äh, ja Tätä kieltä pitäisi enemmän vielä käyttää apuna, kun me mietitään, että mikä se ihmisen rooli tulevaisuudessa on. Ja Jos kysymys on se, että korvaako tekoäly ihmisen, äh, niin vastaus on, että ei, mutta se korvaa sen monissa paikoissa, missä nopeus on kova – mihin ihmisen laskentateho päässä ei yksinkertaisesti riitä. Ja sieltä meidän pitäisikin pysyä pois, koska monissa tapauksissa koneet tekee parempia ennusteita ja ne tekee parempia valintoja. Ne tekee jopa tasa-arvoisempia valintoja kuin ihmiset. Ja tämäkin on kiinnostava tällaisen työelämän tasa näkökulmasta, että koneet pystyy matchaamaan ihmisen ja työtehtävän sekunneissa toisiinsa ja ne pystyy vielä mätsäämään se niin, että työntekijäkokemus on korkealla, asiakaskokemus on korkealla ja kustannukset on optimoitu. Siellä on optimoitu matka-aikoja ja erilaisia lakeja. Ja mistä me tiedetään tämä? No me tiedetään siitä, kun me vaikka pyöritetään 90 000 New Yorkin osavaltion alueen kotihoitajaa ja heidän työvuorojaan. Siitä me se tiedetään. Mutta jos mietitään tätä, että millä tavalla ää, tämä lisäisi tasa-arvoa, niin silloin me voidaan poistaa kokonaan kaikki siihen ihmisen normaaliin CV-harkintaan liittyvät tekijät ja puhtaasti vaan sen työsuoritteen ja osaamisen kautta valita ihmisiä ammatteihin. Ja tähän me tiedetään, että työelämässä tapahtuu paljon sellaista diskriminointia, joka on piilossa, mutta jos meillä on algoritmit tekemässä sen työn, niin silloin sellainen on sellainen niin, onni EU-alueella esimerkiksi, että sä voit pyytää, että jos algoritmi tekee sinua koskevia päätöksiä, että mihin se päätös on perustunut, jolloin se pitää selittää. Jolloin tämä voisi tehdä myös työelämästä rekrytoinnista huomattavasti läpinäkyvämpää. Ja sitten täytyy aina muistaa se, että se mitä ihmiset ja koneet voi saada yhdessä aikaan, sitä ei ole vielä keksitty. Ja nyt me tosiaan tunnutaan tuijottavan siihen niin kuin historiaan ja etsivän sieltä vastauksia. Sieltä ei löydy mitään vastauksia. Tämä on ihan sama kuin aikanaan höyrykoneet korvattiin sähkökoneella, niin tuottavuus tehtaissa ei nousu. Ja se ei noussut sen takia, että ne oli edelleenkin rakennettu ne tehdaslattiat samalla tavalla, että siellä on yksi iso sähkömoottori, joka akseleiden ja hihnojen kautta välittää sen ää, ää, tota, voiman erilaisille työpisteille. Sitten joku oivalsi, että muutetaan tämä koko prosessi niin, että se tavara virtaa sen tehtaan läpi ja laitetaan useampi sähkölaite yhteen työpisteeseen ja yhtäkkiä tuottavuus lähti nousuun. Tätä meidän pitäisi tehdä aika paljon tällä hetkellä. Ja jos mietitään sitä, että millaisia työtaitoja tulevaisuudessa tarvitaan, niin sitäkään ei päätetty. Mutta me tiedetään, että luova ongelmanratkaisukyky, eli esimerkiksi divergentit ihmiset, jotka katsoo maailmaa eri tavalla, niillä on jatkossa paljon enemmän kysyntää. Siis totta kai edelleenkin työelämä voi tehdä siitä äh, oman osaamisensa tarjoamisesta ja hyödyntämisestä vaikeaa, mutta näille kyvykkyyksille on kysyntää paljon enemmän kuin äh, aiemmin. Sen lisäksi siellä tarvitaan kriittistä ajattelua, sosiaalista älykkyyttä ja tätä merkitysten ymmärtämistä. Mutta meillä on tällainen iso ongelma, koska me ollaan tämän suhteen myös murrosvaiheessa. Meillä on teknologinen murros, joka muuttaa sitä, että milla millainen aikakausi tästä on alkamassa. Ja sitten samaan aikaan me edelleenkin koulutetaan ihmisiä ja ajatellaan ihmisistä 50-100 vuotta vanhoilla tavoilla. Ja tämä on hyvin tärkeää painaa tässä ajassa mieleen, että lahjakkuus ja kelpoisuus on määräytynyt hyvin pitkälle sen mukaan, mille aikakaudelle ja paikkaan ihminen on sattunut syntymään, eikä välttämättä niinkään ensisijaisesti hänen ominaisuuksistaan. Ja kuluneet vuosikymmenet me ollaan tuotettu kuuliaisia ja korvattavia tuotantoyksiköitä armeijan, valtion ja korporaatioiden palvelukseen. Ja nyt voidaan kysyä, että jos aikakausi muuttuu, niin mitä sitten tapahtuu? Että johtaako nämä ominaisuudet kykyyn nähdä asiat eri tavalla, olla luova, ajatella kriittisesti, tehdä töitä erilaisten ihmisten kanssa ja synnyttää merkityksiä? No kokemus on, että ei. Siinä ei mitään estettä jatkonkaan kannalta, mutta tähän pitää kiinnittää huomiota. Ja me sorrutaan ajattelemaan jotenkin, että maailma on hirveän valmis. Että tässä kuvassa esimerkiksi valtaosa ihmisistä osaa nimetä, että tässä on maissi. Mutta ö, osalle onkin vähän vaikeampaa ymmärtää, että tämä on myös maissi, Esimerkiksi Kuotemaalassa tämä on se päämaissi. Mutta mitäs nämä sitten on, jos edellinen oli maissia? Tai nämä? Ja me ajatellaan, että maissia on yhtä vain laatua. Meillä on yksi keltainen maissi, joka dominoi muuten viljelysalaa tehokkaasti. Mutta me unohdetaan, että maissia jopa päälaikkeita on yli 50, joista valtaosasta me ei tiedetä yhtään mitään. Ja näin on myös ihmisten kyvykkyyksien näkökulmasta. Meidän pitää taas palauttaa mieleen, että normaalin lapsen konsepti on ollut olemassa vain noin sata vuotta. Tämä, se oikeastaan tuli tarpeelliseksi ensimmäisen maailmansodan ja sitten samaan aikaan myöskin yleistyneen oppivelvollisuuden kautta ja sitten tietenkin vastaamaan näitä tulevaisuuden tarpeita, joita oli tehtaissa ja yhteiskunnassa yleisesti niin kuin armeijan ja korporaatioiden näkökulmasta ja tietenkin ää, ää, niin kuin valtion näkökulmasta. Ja tämä laajakirjoisuus, se on oma kehittämeni termi, mutta voidaan ajatella että tätä niin kuin neurodivergenssinä esimerkiksi, niin tämä on tosi oleellinen asia, jos mietitään esimerkiksi, että me saadaan suurempi osa ihmisistä mukaan työhön, työelämään, joka niin kuin sanoin, niin paitsi että, että se on niin kuin tuottavuuskysymys, niin samaan aikaan se on myöskin tällainen isompi ihmisoikeus- ja ihmisarvokysymys. Ihmisiä ei pitäisi turhaan pitää työelämän ulkopuolella, kun teknologia ja uudenlainen ajattelu voisi mahdollistaa sen, että meillä voi olla esimerkiksi täsmätyökykyisiä, jotka tekee 10 prosenttia tai tekee vain 10 prosenttia siitä työnkuvasta, mutta tekee esimerkiksi täyttä päivää. Ja jopa sellaiset yritykset, joissa puhutaan, että et haluaa palkata hyvin erilaisia ihmisiä, niin usein sortuu siihen ongelmaan, että ne silti palkkaa samanlaisia. Mietitään tätä esimerkkiä. Tässä on niin esimerkki oikeasta henkilöstä, jolla ei ole kykyä organisoida työtään. Tämä on kollegan kertomaa. Asiat jää usein kesken. Yhtenä päivänä hän lähti kesken työpäivän toiselle työmaalle, asensi osan rakennustelineitä, teki pari kosmeettista työvaihetta ja tiputti yhtäkkiä työkalunsa ja häipyi johonkin, eikä tullut sinä päivänä enää takaisin. Ja asiakas on sitä mieltä, että voitaisiinko ottaa joku muu tekemään projektia, on vähän vaikea luottaa siihen, että hän tekee työn loppuun. Ja Asianosainen itse ei ole kovin iloinen omasta työsuoritteestaan, vaan toteaa, että en saanut yhtäkään projektia koko yhteistyömme aikana valmiiksi ja yhteistyömme kesti 20 vuotta, petin itseni ja Jumalani. Ja ma, äh, Kristofferin kanssa ehkä äh, media-alalla <laughs> ollaan törmätty usein tällaiseen ihmiseen. Ja it, it, itse, asiassa, kun mä näytin tämän mun vaimolle, niin hän kysyi, että onko toi susta? <laughs> ja äh, to, no okei, okay, no olisipa, koska tämä Matteo Pandello on siis äh, äh, renessanssiaikainen aikainen kirjailija. Tämä kyseinen äh, tota, asiakas on Milanon Kreivi Ludovico Il Moro ja tämä kyseinen henkilö on Leonardo da Vinci. Ja jos me mietitään, että oltaisiko me haluttu ottaa tällainen työkaveri meille omaan työyhteisöön, niin valtaosa sanoisi, että ei missään tapauksessa. No, toki me kertomatta, että mitä kaikkea Leonardo tavallaan sai aikaiseksi, ja pitää ymmärtää se, että kysymys on tiimityöstä, että jotkut ihmiset pystyy ideoimaan valtavan määrän ideoita, tai olemaan yhdessä toisten kanssa katalyyttinä siinä, ja toiset on niitä, jotka pystyy saattamaan niitä maaliin, ja sellaisia on hyvät tiimit, siellä tarvitaan hyvin erilaisia ihmisiä. Tullaan vähän lähemmälle tätä päivää. Katsotaanpa tätä. Työntekijä täyttää työpaikan hakukriteerit. Hän sijoittuu osaamisensa perusteella hakijoiden kärkijoukkoon. Työtehtävä edellyttää jatkuvaa sosiaalista kontaktia kollegoiden tai asiakkaiden kanssa, koska työ tehdään pääosin etänä. Myös työhaastattelu toteutetaan etänä. Hakija toivoo, että haastattelun aikana ei tarvitsisi pitää videokuvaa päällä, koska hän on autisti ja se häiritsee häntä niin paljon, että hän on historiallisesti mokannut ne haastattelut, vaikka työnsä osaa tehdä. Ja nyt mietitään, että kuinka moni karsisi tämän kandidaatin hakijoiden joukosta. Ja tämäkään ei ole hypoteettinen, vaan tämä on oikea tapaus, ja, ja oikeassa tapauksessa tämä kyseinen firma vielä kaiken lisäksi puhui diversiteetistä kauniisti, mutta sitten kun ei voinut pitää videota päällä haastattelutilanteessa, niin totesi, että pitäähän se nyt se hakija nähdä ja ottaa jonkun toisen ihmisen tähän kyseiseen työtehtävään. Nämä on sellaisia pieniä käytäntöjä, jotka on ymmärrettäviä historiallisesta näkökulmasta, mutta on äärimmäisen hankalia niin kuin sanottu ihmisarvon, ihmisoikeuksien ja sitten vielä kaiken lisäksi yhteiskunnan näkökulmasta. Ja tätä mä mietin tosi paljon, että nyt tässä uudessa alkavassa aikakaudessa meidän pitäisi alkaa miettiä enemmän tätä kysymystä. Kun ammatit joka tapauksessa muuttuu, niin miksei me rakenneta tätä koko projektia niin, että me aletaan tyhjältä pöydältä miettiä näillä teknologioilla, näillä kyvykkyyksillä, näillä ongelmilla, joita maailmassa on, joita meidän pitää ratkoa, niin miten me luotaisiin sellainen työelämä, joka on aivan toisella tavalla työttävä, tuottava, jossa ihmisten ja koneiden jako tehdään uusiksi, ää, mutta niin, että se on hyvin ihmislähtöistä, ja jossa yhä suurempi osa ihmisistä pystyy tekemään työkseen jotain sellaista, jota ne pystyy tekemään pitkän aikaa. Se ei tarkoita, että se on sama homma, mutta että he ei pala loppuun tai ää, kyynisty tehdessään tai että mahdollisimman moni ihminen pääsee työelämään mukaan, ja niin siellä on mahdollisimman vähän diskriminointia. Ja tulevaisuus on käynnissä oleva projekti, se on ehkä hyvä muistaa. Sitä luodaan koko ajan sen missään tapauksessa äh, valmis. Äh, äh, ja sellaiset ihmiset, jotka tällaisessa murrosajassa esittää ideoita ja alkaa toteuttaa niitä, Niillä on yleensä huomattavasti suurempi vaikutus kuin vakiintuneessa aikakaudessa, mitä me 50-100 vuotta tässä juuri elettiin. Kiitos paljon, että sain puhua itselleni intohimoisesta aiheesta ää, ja, ja tota, siitä, että joku ehkä ää, oli kuulollakin vielä. Me no ta oli. Me tavataan muuten tosi ihmeellisissä paikoissa. Mennään juuri sanoa. <laughs> Viimeksi suht normaalisti <laughs> ensi illassa jonkun, mikäköhän sarja se oli? Mm, Mun mielestä me tavattiin viimeksi teatterissa. teatterissa, siis o o o tota, ooperassa itse asiassa, Musta, toi, ei Musta Joutsen, nyt mä sen sanoa sen, miksi se esitys kääntyi, vaan <coughs> tuota, <coughs> siis Joutsan Lammassa, jossa vielä pää ja loukkaantui. Ja molemmille meille tuli sama ajatus, että tästä tuli kuin Black Swan-elokuva. <coughs> Kyllä, ja sitä ennen New Yorkin lennolla. Kyllä. Tällä kertaa tekoälyn parissa täällä niin, studiossa. <laughs> Ennen kuin päästöt menemään, kiitos ensinnäkin, että tämä oli valtavan kiinnostavaa tästä. Tuntuu, että olisi voinut pysähtyä jokaisen lauseen jälkeen ja niin kysyä lisää, koska äh, tämä avasi ainakin mulle, tai se mikä sai mun tajunnan, tajunnan repeämään, oli tämä, että tajunta siitä, että miten onkin niin, että koneet onkin meitä reilumpia meitä kohtaan, koska monesti miten me puhutaan, Koneista, tekoälystä on se, että se on kylmä entiteetti, joka on pelottava. Just näin. Mutta faktisesti, kun tästä mainitsit tästä esimerkiksi, esimerkki New Yorkista ja, ja kuinka koneet onkin tasa-arvoisempia, annetaan työtehtäviä, niin, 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 niin tämä on aika mullistava ajattelu itselläni. Joo, ja se, siellä on paljon sellaista, kun mehän tiedetään esimerkiksi se, että, että sä teet niin, että sieltä poistetaan nimet ja kuvat, mm. niin siitä tulee tasa-arvoisempaa niin ihan ihmisten tekemänä. Kyllä. No, konetta ei kiinnosta tavallaan mikään muu kuin se, että mätsääkö sä tohon tehtävään. Ja, ja tämä on se niin kuin oleellinen osa. Ja Yhdysvalloissahan on näitä niinku black box-algoritmeja, joka on ongelmallista, että siellä ne suojellaan sillä tavalla, että ne on liikesalaisuuksia. Ja Euroopassa onneksi ei suojella. Vaikka periaatteessa muunhan pitäisi niinku tekoälyyrittäjän olla tätä vastaan, koska se on niinku kaupallisesti niinku tavallaan parempi se Yhdysvaltain malli. Mutta Kyllä. Mä, mä en niinku halua, että meidän firma tekee mitään sellaista, mikä on sellainen niinku black box. Miten se must... tarkoittaa? No se tarkoittaa sitä, että, että sanotaan vaan, että tämä liikesalaisuus, että me ei voida kertoa, miten se algoritmi toimii. Ja silloin siihen sisältyy se mahdollisuus, että, että sä et pääse auditoimaan sitä. Ja nyt EU:sta taas sen pitäisi selittää, miten se pelaa. Ja nyt tässä on niin tämä juttu, että sä voit niin operoida sitä datasettiä, Se voi olla vinoutunut. Mm. Ja sitten toinen on se, että se algoritmi tekee vinoutuneita valintoja jostain syystä. Ja sen takia näitä molempia niin pitää koko ajan tutkia, että, että, että onko kummasta kysymys. Tekee sitä niin hyviä päätöksiä tämä niin kyseinen äh, algoritmi. Ja mä uskon niin voimakkaasti siihen, että – että ihminen on aina biasoitunut. Siis minä olen biasoitunut. Kyllä. Siis ihan ehdottomasti. Kaikkihan kukaan... me ollaan niin, niin. Niin. Ja, ja mun ongelma <tuh> alun perin oli se, mikä mua ärsytti, oli se, että mä tiesin esimerkiksi, että mulla on hyvä intuitio niin kuin tulevien asioiden suhteen. Ja se perustui niin kuin tavallaan siihen, että, että, että mä olin riittävän monta kertaa ennustanut oikein asian ja ollut siellä alueella. Tämä voi olla myös tilastollinen harha. Äh, äh, pidän sen myös niin kuin, <laughs> mielessä. Kyllä. Ja, ja juuri sen takia äh, mä aloin miettiä, että mulla on ongelma, että mä en voi auditoida omaa datasettia. Mä, mä en tiedä, mihin se intuitio perustuu. Ja sitten mä en tiedä, miten se algoritmi toimii, että äh, sekoittaako mun toiveet ja pelot esimerkiksi sitä äh, jollain tavalla. Tai tietämättömyys, että siellä on niin kuin vasikan kokoinen alue, josta mä en ole koskaan kuullutkaan. Ja sen takia se on hankala. Ja tämän takia mä niin kuin itse lähdin siitä, että on, olisi parempi niin kuin algoritmisoida intuitio. Video. Koska silloin sä voit niinku olla analyyttinen sen suhteen, kun ihmisen suhteen se on taas tosi vaikeaa. Mm, Sitten se on vaan musta tuntuu, niin, että on. Tämä on, ja siis jälleen kerran tullaan siihen, että tässä tämä oma asenne. Ja kun mietitään tulevaisuutta ja tulevaisuuden tekijöitä, niin, niin, niin mikä se asenne on tekoälyä kohtaan? Se on monesti ehkä pelon värittämä ja semmoisen huolen ja... ja terveen kriittisyydenkin mutta ehkä meillä olisi syytä kuitenkin olla hieman avarkatseisempia Joo. tekoälyä kohtaan. Ja juuri tämmöiset puheenvuorothan auttaa siinä. Joo, ja leikkiä sen kanssa. Että, että sehän on, niinku, sehän on niinku se voi ajatella, että se on niin kuin työkaveri. Mm. Ja sillä tavalla, niin kuin, että sä voit keskustella sen kanssa esimerkiksi niin ideoissa ja katsoa, että no ei toi nyt ollut kovin hyvä <laughs> idea. Että et se, sellaisella suhteella, niin sitä alkaa ymmärtää, miten se toimii. Että aika usein mä oon nähnyt meidänkin asiakkaiden parissa sitä, että ensin ne käyttää sitä just niin kuin hakukoneena ja väärin. Mutta sitten jos ne jatkaa sen parissa, niin ne alkaa keksiä yhä parempia ja parempia heille hyödyllisiä tapoja käyttää sitä. Ja se on se niin kuin, ehkä mun mielestä minimivaatimus tässä ajassa noin niin kuin jokaiselta kansalaiselta. Tästä tuli kiinnostava kommentti. Ammatillisessa koulutuksessa kehitellään tekoälyllä toimivia oppimisen ympäristöjä. Esimerkkinä kv hankkeessa kehitellään oppimispelejä, joissa opiskelijat saa avatarien avattari, puhumat vastaukset esittämiinsä kysymyksiin ja kommentit esittämiinsä ratkaisuihin. Koneäly myös optimoi tehtäviä tunnistaessaan vaikkapa erilaisia kestoja tai jumipaikkoja suorituksissa. Vaativan erityistuen oppimisessa tekoäly on väsymätön kaveri eikä koskaan hermostu. Tämä Just on erittäin näin. hyvä nosto. On näin. Ja, ja siis tämähän on niin kuin ongelma siis kaikille, että mehän ajatellaan, että tämä nykyinen meidän malli on tasa-arvoinen, mutta eihän se ole tasa-arvoinen. Siis se on niin kuin siinä vanhassa maailmassa tasa-arvoinen, mutta eihän siis niin kuin siis niin kuin, niin kuin, se ei ole hyvä niille tämä nykyinen systeemi, mm. koska siellä asiat mennään niin kuin sen keskiarvoisen mukaan. Et se on niin kuin, se on tavallaan, mä ymmärrän sen niin kuin, mitä se on rakentunut ja, ja, ja niillä resursseilla ja työkaluilla sen, toi onkin ehkä se optimaalinen malli. Mutta nyt niin kuin jatkossa me voitaisiin ajatella, että tämä on paljon yksilöidympää. Se yksi opettaja skaalaakin 30 oppilaalle siinä luokassa. Ja mä mietin esimerkiksi itseäni, niin mulla oli todella vaikeuksia niin kuin seurata hidasta opetusta. Että et, et mä oon neurodivergentti itse ja se on niin kuin hankala. Mulla ei ole hmm. oppimisen kanssa ollut ikinä mitään ongelmia. Mä opin asiat nopeasti, mutta tylsistymisen kanssa on suuria ongelmia. Ja esimerkiksi se, että, että sulla on oppimispelejä käytössä, niin, niin sellainen niin kuin aktiivinen ää, oppilas, joka kyselee koko ajan jotain ja muuta, niin se kone jaksaa jauhaa sen kanssa tai jopa kyseenalaistaa. Ja opettajat ei sitä taas kestänyt kovinkaan hyvin koulussa. <coughs> Sekin ymmärretään. Sekin voidaan Ymmär, ymmärtää. No ihmisiä, niin. Ei opettajat ole mitään, niin kuin he, heiltä pitää vaatii yli-inhimillisiä kykyjä tai taitoja. Tämä olikin mun tajuminen tänään, että, että, tekoäly onkin itse asiassa suuri ystävä, kun, kun jotta päästään pois tästä tasapäistämisestä, joka nimenomaan siitä kärsii mm. niin, niin kuin huippuoppilaat ja sitten myös ä, täsmäosaajat. Kyllä. Ja, ja nyt päästäänkin tapaamaan yksi, yksi huippu huipputekijä nimittäin. Seuraavaksi puhutaan kilpailutoiminnasta ja kuullaan kilpailijan sekä asiantuntijoiden kertomana siitä, että mitä tämä kilpailutoiminta oikein on ja mitä kaikkea se tuokaan yksilölle, ammatillisille oppilaitoksille sekä koko ammatillisen koulutuksen kentälle. Euroskills 2023 -kilpailu käytiin syyskuussa Puolan Gdanskissa ja Suomen ammattitaito maajoukkue saavutti EM-kilpailussa huipputuloksen. Sieltä tuli yksi kultamitalli, kolme hopeaa, kaksi pronssia ja yhdeksän Medallion for Excellence kunnia mainintaa. Seuraavaksi nähdäänkin siitä kooste.